Terve ja tervetuloa uuteen suunnistusvideoon. Nyt ollaan taas Jukolla leirillä Mikkelissä ja lähdössä tämmöiseen viestitreeniin Tornimäen kartalla. Muun muassa SM-viestistä joitain vuosia sitten tuttu kartta. Ihan alkuun, tässä on arvonnan voittajat. Ottakaa muuhun yhteyttä sähköpostilla ottokaario@gmail.com tai Instagram- tai Facebook-viestillä ja niin saadaan palkinnot oikeaan osoitteeseen. Ja jos et nyt voittanut, niin ei mitään hätää. Mulla on tämän viikon loppuun asti voimassa tommonen alekoodi kaikille muillekin. Ja mä kerron siitä sitten, kun päästään sopivalle tiepätkälle. Keskitytään nyt suunnistukseen. Elikkä tää oli tämmönen ihan meidän seuraa oma viestitreeni. Ei ollut tässä muita paikalla. Ja oli tarkoitus mennä ihan reippaasti tää. Just sellaista vauhtia, että suunnilleen pysyisi letkojen mukana. Ainakin jossain perällä näköetäisyydellä. Ja ihan hyvin tässä alussa pysyinkin. Tässä oli ykköselle oikeastaan suunnitelmana, että pitää vaan osua tuohon poikittaiseen polkuun jotenkin. Ja sit siitä eteenpäin, jos selvää hommaa. Mutta tää alku nyt oli sillä, että menee vähän sen mukaan, miten muutkin. Ja tää vasemmalle päin menevä letka näytti siltä, että menee mulle sopivaa suuntaan, niin lähdin sinne mukaan. Ja tästä aukon kulmalta saikin hyvin sitten otettua itsensä ihan tasan tarkalleen kartalle. Oli vähän tällaista pusikkoa tässä, niin katos näköyhteyskin eellä olevia aika monesti tässä, mutta ihan hyvää vauhtia kuitenkin varmaan tässä meni. Ja tuolla osa lähti oikealle ja osa vasemmalle, mutta itse lähdin jatkoi tätä ihan viivan vieressä oikeastaan, mutta sillä tiesi, että on tässä pikkasen oikealla puolella, että polun kyllä pitäisi tulla vastaan. Ja tässä huomasin, että nyt tullaan tiheikköön, eli tästä vaan läpi ja polulle. En tiennyt yhtään, että montako eri hajontaa tässä on, niin nyt jälkikäteen katsottuna niin aika vähän, että kun on vaan 2 eri ykköstä, mutta tämän kokoiselle porukalle ihan sopiva. Tämä oli ihan hyvä varmaan tulla tästä suorempaa, kun nämä tuolta enemmän oikealta tulevat tuli tässä vasta samaa aikaa tähän ja mä olin kuitenkin aika letkahännillä siinä, kun erkanin muista. Tässä oli sitten tarkoitus lähteä tuon polumutkan jälkeen suoreunaa sitten tonne rinteeseen tai rinteen alapuolelle ja sinnehän ne lähti muutkin sitä eeltä. Tää rinteen reuna oli aika selkeä kohde tässä. Ja oikealla just näkyy toi mää huippukohta ja tiesi, että tästä pitää taittaa sen vierestä tonne takarinteeseen ja sieltähän se lippu tuli vastaan. Meni kyllä ihan mukavasti tää ykkösväli. Olin oman hajontani yksi ensimmäisistä varmaan ykkösellä. Veikkaisin. Tai ainakin paremmalla puoliskolla. Tai no, ainakaan kukaan ei ollut kovin kaukana vielä. En mä varmaan ollut edes paremmalla puoliskolla, mutta no sit kohti kakkosta. Aika periaatteessa simppelioloinen väli. Että noi kohteet tuolla mäessä ja sitten rastin takana näyttää niin selkeiltä, että ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Ihan mukavaa letkaa oli tässä, pysty siinä tulee jonon jatkeena ja no tässä mä nyt ehkä en ollut ihan tarpeeksi kartalla, tai tässä kohtaa oli vielä ihan tarkalleen kartalla ja tiesi, että nyt on tässä tää nenää vasemmalla ja tosta notkon läpi noustaa tonne mäkeen. En ehkä just oikein vasen suunnassa vaan ihan ollut varma. Ja sit mä en oikein saanut mitään tässä täsmäämään karttaa, että
Mä jotenkin ehkä ajattelin, että mä oon pikkasen liian vasemmalla. Mutta en mä tiedä, mistä mä senkin päättelin, kun en mä sitä mitenkään karttaa perustanut. Ja mä en tiedä, mihin kaikki muutkin on tosta katoa se eestä, että mä oon kuitenkin menossa aika lailla suoraan kohti rastia vielä tässä ja ei näy ketään. Mut sitten mä en tiedä, mitä tässä tapahtui. Mulla vaan jotenkin suunta kääntyi tonne oikealle ja mä jotenkin kuvittelin, että mä olisin laskenut jo tonne ihan tarpeeksi alas, mutta koska mä olin tässä oikealla, missä tää mäki alkoi vähän aikaisemmin kuin tuolla vasemmalla, niin no sitten tässä ei enää täsmännyt mikään ja jotenkin ajattelin, että mä olisin ollut vielä enemmän vasemmalla siellä, että pitää vaan mennä vähän oikealle ja nyt kun GPS:stä katsoo, niin meni kyllä niin paljon liikaa tonne oikealle, että en mä niin paljon vasemmalla olisi voinut olla mitenkään, niin ei tässä taas ollut mitään järkeä. Mutta en mä täälläkään saanut mitään oikein täsmäämään, vaikka paikallaan seisoin. Ja joo. En tiedä missä välissä ne muut pääsi sitä puikkaamaan rastille. Mun piti olla ihan siinä letkan perässä vielä, mutta sinne ne vaan johonkin katosi. No sit mä kuitenkin keksin, että kyllä mun on oltava ihan liikaa oikealla, että tonne päin on lähettävää, jos jotain haluaa täältä löytää, niin en mä poikittaista polkuakaan missään vaiheessa huomannut, sehän siinä olisi pelastanut jo aiemmin. Jotenkin sitä täältä koitti etsiä sitten rastia, kun rastin takana oli tuollaista keltaista ja tuolla rinteessä näytti vähän siltä, että se voisi olla jopa tuollaista keltaista. En sitten tiedä mistä, varmaan tosta kun näkyy noita muita tyyppejä tuolla, en tajusi, että joo, että siellähän se rasti on. Koitin siinä vähän sitten katsella, että mitä tuli tehtyä ja piti vielä ihan koodi tarkistaa, että onko oma. Olihan se. No letkat katos, mutta ei kai siinä. Kyllä sitä voi yksikin suunnistaa ja seuraavaa rastia kohti vaan. Tässä nyt piti vaan alussa päästä tonne tielle. Olisi voinut mennä kyllä vähän suorempaa, tuossa oli niin nopeata metsää ja tästä tuli vähän tämmönen pusikko vastaan, mutta pääsin sitten tielle kuitenkin ja sitten ajattelin, että tuosta vihreän alueen jälkeen koukkaa oikealle. Toi kuvioraja oli aika selkeä. Sitten vaan valkoisen metän puolelle. Tossa oli vähän vaihtoehto, että olisiko voinut mennä tuota kuviorajaa pitkin pidemmälle ja kiertää tuon määhuipun takakautta. Mutta mä ajattelin kuitenkin tässä pysyä lähellä viivaa no alussa kävin kyllä aika kaukana viivasta, mutta jos tuossa olisi koko väliin mennyt tuossa ihan just viivan vasemmalla puolella, niin olisi varmaan ollut ihan hyvä. Mut kuitenkin niin katsoin, että eipä tuolta suoraakaan tuu ylimääräistä nousua oikeastaan, että toi rasti on ihan tuolla melkein mäen huipulla, niin ei tarvi lähteä kiertämään. Tää oli selkeä notkomuoto tässä, mistä pääsi nousemaan ylös ja odotin, että tuolla ylhäällä näkyy toi kellertävä pitkulainen mäkimuoto, että se tulee varmaan vastaan ja sitten vaan sen vasemmalta puolelta pitäisi päästä kohti rastia ihan kätevästi. Ja toi rastin vasemmalla puolella oleva notko oli semmonen, että sen halusin myös nähdä.
Tuossa oikealla näkyy vähän kameran reunassa kellertävää pitkulaista mäkimuotoa. Se oli siinä, missä pitiikin. Sitten tuossa näkyy toi seuraava keltainen kumpare oikealla. Ja tässä ollaan nyt siinä notkossa. Mutta mä en ollut ehkä ihan tarpeeksi tarkkaan kattonut rastin sijaintia, niin mä en tajunnut nousta tosta vielä ylös ja kiersin tänne alemmalle jyrkänteelle ja siinä tuli vähän ylimääräistä koukkua sitten. Periaatteessa muuten ihan ok väli, mutta rastiväli alku vähän haparoiva ja sitten tuossa lopussakin vähän pientä tollasta, mutta keskellä meni ihan hyvin. Tässä nyt tarjottiin sitten jo vähän reitin valintaa, mutta toi tummanvihreä suo näytti siltä, että sinne en ole ainakaan menossa. Jos täällä on muutenkin hidasta, niin siellä ei varmaan oikeasti pääse läpi. Niin ajattelin, että parempi mennä tässä hyviä valkoisia väyliä pitkin tonne isolle tielle. Ja no sitten tuossa lopussa nyt periaatteessa olisi voinut tehdä jotain ässääkin, mutta mä ajattelin, että menenpä tuolta järven rantaa pitkin polkua ja sieltä nousen sitten tonne linjalle ja rastille. Täältä löytyy ihan hyvää väylää kyllä edetä. Mä yritin ehkä olla vähän enemmän oikealla, mutta kyllä tääkin kelpaa. Oikeastaan ihan hyvä, että meni näin. No niin, nyt saavuttiin tielle, niin voin kertoa siitä arvonnassa hävinneiden alekoodista. Saa käyttää myös voittajatkin, mutta tosiaan mulla on tommonen vaatepainotteinen nettikauppa olemassa ja sieltä arvonnassakin voittajille tuotteita ja nyt olisi kaikille mahdollisuus saada 25% alennusta ostoksista tämän viikon loppuun asti. Tossa on vähän tollaisia suunnistusaiheisia tuotteita, millaisia sieltä esimerkiksi löytyy. Ja löytyy myös aika moneen muuhun urheilulajiin tai harrastukseen liittyviä juttuja. Ja joo, alekoodi on siis 1025 ja sillä tämän viikon loppuun asti. Terve menoa vaan ostoksille. Ja mennään suunnistaa taas. No mä katsoin kartalta, että tästä pitäisi lähteä tommonen tie tonne, mutta eihän se nyt tästä tieltä lähtenytkään. Sitten mä mietin, että no aika tommoista pusikkoa näyttää olevan, mutta kyllä jos sillä kartalla on tie, niin on se tie sit siellä oltava, että mennään nyt sinne kuitenkin. Ja ainakin se polku sit tulee sieltä vastaan. Ja no tässähän tää tie nyt sitten oli. Aika mielenkiintoinen tie, mutta mikäs mä oon tuomitsemaan. No sitten polulle niin sanottu kalastajan polku. Ja sitten tää polkukin lähti alkojalta tässä heti. Ja tässä kohtaa oli vähän silleen, että että mitä tästäkin reenistä nyt sitten tulee, kun pohjalla oli tosiaan se edellisestä videosta tuttu säynätin treeni, mikä oli aika melkomoista sekoilua. Ja joo, tää reeni lähti ihan samalla lailla käyntiin, mutta eikä siinä eteenpäin vaan ja kyllä se polku sieltä ehkä joskus tulee vastaan. Ajattelin, että juoksen tätä polkua pitkin tonne vasemmalle kääntävään mutkaan asti ja siitä sitten vaan suoraan rastille. Onhan siinä aika tiukka toi rinne, mutta ei se auta kuin kiivetä. Että kyllä tässä olisi joka reitin valinnalla pitänyt jossain vaiheessa kiivetä. Tuolla S-reitin valinnalla, kun olisi mennyt linjalla menevää polkua, niin olisi tullut vähän loivemmin, mutta se olisi ollut kyllä niin pitkä reitin valinta, että en tiedä, olisiko ollut hyvä. Tässä vaan sitten polkua vielä hetken aikaa ja en lähde vielä itse tästä kiipeämään. Olisi ehkä kannattanut. Koska toi rinne, mihin mä päädyn, niin se on kyllä
No vielä jyrkempi kuin mitä ajattelin. Katoin vähän sinne, että tonneko pitäisi kiivetä. Jatkoin sitten kuitenkin vielä polkua hetken matkaa, en oikeastaan tiedä miksi. Mutta tästä nyt löytyi sitten tämmönen paikka, mistä pääsen kiipeilemään. Ehkä mä jotenkin luulin, että mä olisin lähtenyt vasta tosta polun mutkasta, että varmaan mä luulin, että mä olin tossa enemmän oikealla, mitä oikeasti olin. Se ehkä selittäisi osittain asioita, jotka tulee kohta tapahtumaan. Koska niitä asioita ei moni muukaan asia selitä. No oli tässä jo kiipeämistä. Meni ihan hyvin aikaa tähän 50 metriin. Jyrkännettä olisin kyllä ehkä kaivannut vähän kartalle. Olisi saanut siitä aika hyvin kiinni nimittäin. Sitten mä koitin katsoa noita sähkölinjojen tolppia. Mutta mä en jotenkin hahmottanut niitä oikein, että en tiedä, siis mä aloin tuossa suorituksen aikana epäilemään, että ne tolpat ei ole edes oikealla paikalla kartalla, kun joku siinä oli, että mä en niitä hahmottanut, vaikka onhan noin nyt ihan selkeästi tuossa just niin kuin pitääkin. Siitä oli jollain aiemmalla videolla kommenteissa keskustelua, ainakin parin viestin verran, että onko ne aina oikealla kohdalla kartalla. Ja sitten mä jotenkin tuossa suunnistaessa mietin sitä, että no ehkä ne on nyt tällä kertaa väärässä kohdassa. Ja mä luulin, että mä olisin tuolla niinku rasti oikealla puolella. En tiedä, mitä mä tossa muuta mietin, kuin että ajattelin, että kartta ei varmaan pidä paikkaansa. Et joo, voidaan todeta, että kyllä ne tolpat on aina oikeilla paikoilla. Lähtökohtaisesti. Joo, no sit mä ajattelin, että tästä pitää... Mä niinku ajattelin, että mä oon tossa linjan reunalla on vähän niinku tollanen tosi laakea nenämuoto just siinä rastiympyrän reunalla, siinä rasti oikealla puolella. Niin mä ajattelin, että mä oon siinä, että mun pitää mennä tätä rinnettä vaan pikkasen tonne vasemmalle ja sitten sieltä tulee vastaan se rastikukkula. Ja jokainen varmaan nyt huomaa tosta GPS-viivasta, että eihän se niin mene. No sit mä tajusin jossain kohtaa, että eihän tuolta tuu mitään vastaan, että mä oon nyt varmaan tolla, tai en näköjään vielä tajunnut, mutta varmaan vielä luotiin, että pitää vielä mennä pikkasen eteenpäin. Joo. Jatkoin sitten matkaa luottavaisena, että kyllä se rastikukkula tulee vastaan. Ja olisiko tässä kohtaa, kun aloin miettimään, että ei se muuten tuu sieltä vastaan. Että kyllä mä oon varmaan tuolla vasemman puolessa rinteessä. Ai en vieläkään tajunnut. No nyt pitäisi alkaa tajuamaan. Ei voi mennä enää kovin paljon kauemmas, kun loppuu karttapalalta tila. No nyt mä sen hoksasin, että mä oon tuolla vasemman puolessa rinteessä. Sitten mä vaan luulin, että mä en ois vielä noin pitkällä. Ja ajattelin, että tästä kun menee alas, niin sittenhän mä niinku laskeudun melkein rastille suoraan. Mut sitä mä en vieläkään tiedä, miksi mä lähdin tonne suon toiseen laitaan seikkailemaan, kun mä olisin voinut vaan mennä rinteen reunaan ja sit se rasti olisi tullutkin vastaan, mutta jostain syystä mä lähdin tänne suon toiseen laitaan seikkailemaan. Ja sitten en tiedä. Niin, no nyt mä näin jyrkänteen tossa ja
alkoi varmaan hälytyskellot edes pikkasen soimaan viimeinkin ja aloin vaan miettiä, että missä kohtaa jyrkännettä on ja sitten tajusin ehkä suht lopullisesti, että mihin on tullut eksyttyä. No nyt mä tiesin sitten, missä rasti on. Semmonen 4 rastia ja 2 aika isoa virhettä. Yhteensä varmaan just joku 4 minuuttia varmaan aika lähellä näitä yhteissummaksi. Ei ollut enää viestireenistä oikein tietoakaan tässä vaiheessa, niin sitten aloin vähän sitä vauhtiakin laskemaan, että jos nyt saisi sitä homma haltuun edes jotenkin. No, tässä oli tavoitteena vaan pysyä aika lähellä viivaa, että lähdin kiertää tätä ensimmäistä mäkeä tosta, ettei tarvi ihan huipulle nousta, mutta et sit taittasin tosta nopeasti oikealle ja menisin tuolta jyrkänteiden välistä ylös. Mutta ehkä tuli laskettua tänne vähän liian alas suolle kuitenkin, että tosta nyt olisi voinut olla järkevää jo kiivetä tuolta jyrkänteen vasemmalta puolelta ylös. Pitäydyin kuitenkin suunnitelmassa, kun en tajunnut, että mä oon niin vasemmalla ja lähdin seurailemaan tätä jyrkännettä ja katselin, että mistä pääsis ylös. Tää ei nyt ihan hirveän nopeasti tässä etenee, että tääkin oli aika tukkonen notko. Suurimmaksi osaksi kuitenkin ihan valkoista kartalla. No siinä näyttäisi olevan jyrkänteiden väli, että voisi lähteä kiipeämään. Siitä vähän lähikuvaa sammaleesta ja mustikalehdestä. Ihan oli kaikki 4 raajaa käytössä ja vihdoinkin ainakin melkein mäen päällä. Rastiotto oli tavoitteena, että jos mä nyt tosta suunnilleen viivalla menen, niin mä saatan nähdä ton kiven tuolla notkossa. Mut sitten, jos en, niin sitten varmaan tuolla toi tasanne ennen kuin lähdetään tiputtaa rastille ja sillä vasemmalla oleva kumpare voisi olla sellaisia jonkinlaisia kohteita. No tässä mä tiesin, että nyt on ensimmäinen notko ohitettu. Ja saatoin varmaan näin nuo jyrkänteet tossa myös. Joo, ainakin ton. Tiesin, että nyt ollaan viivalla ja sitten muurahaispesää koitin myös kattella ja tuolla mä näinkin jonkun muurahaispesä just tuossa eessä vasemmalla, mutta sitten mä katsoin, että rasti onkin jo tuossa oikealla. Mä olisin juossut kyllä tonne muurahaispesän taakse alas vielä, jos en olisi rastia huomannut. Siinä taisi tulla pieni kaatuminen vaihteeksi ja tässä mä ajattelin, että mä menen tuohon polulle ja polkua pitkin tielle. En mä vaan löytänyt ikinä sitä polkua. Tai en ainakaan tietääkseni. Niin sit piti tuossa tiellä vähän kattella, että hetkinen, että missäs mä nyt tarkalleen oon. Siellä näkyykin tulee tuohon tie kiinni toi rinne, niin siitä sain kiinni, että joo, siinä mä oon missä pitääkin, ei vaan polkua näkynyt. Sitten katsoin kompassilla tarkasti suuntaa ja oikeastaan ihan turhaa, kun kun nostin päätä, niin huomasin tuolla oikealla valkoisen mäen ja tiesin, että sen vasemmalta puolelta vaan, niin rasti tulee väistämättä vastaan. Turhaa kompassin käyttöä olisi voinut vaan nostaa päätä heti alkuun. Olisi varmaan näkynyt tielle asti toi.
ja siellä näkyy lippu. Nyt on kivan näköistä metsää ja ihan kivan näköinen välikin. Jotenkin mulla vaan tuli semmonen päähänpistos, että lähdenpä kiertää tätä mäkeä tuolta vasemmalta, vaikka tuolla mäen päällä olisi varmaan ollut nopeampi kulkea, mutta lähdin sitten kuitenkin kiertää vähän täältä. Ei se varmaan mikään ihan katastrofi ollut, että pääsee sitten tonne vasemman puolen mäen laelle vähän nopeammin. Mutta oli tää rinne ehkä vähän, tai selvästikin hitaampi kuin mitä olisi mäen päällä ollut. No tää notko oli tosi selvä. Sitten tossa tuli toi kumpare tuossa oikealla vastaan ja tuolla mihin mä nyt katon näkyy toi rastiympyrän reunalla oleva mäen päällinen. Ja oikealla näkyy vielä toi vastaan tuleva jyrkänne, niin tässä oli selkeä niin sanottu attack pointti vai mitä ne siellä ulkomailla sanoo ja tonne vaan nenää pitkin periaatteessa ja kumparen näkyykin jo täältä. Aika tosi selkeä pistekumpare kyllä. Sieltä leima. Ihan hyvä rastiväli. Sitten oli tämmönen vähän pelottavan näköinen väli, kun tuollaista vihreätä ja linjaa ja mäkeä, niin jotenkin olisi voinut kuvitella, että olisi ollut tosi hidaskulkusta, mutta nyt kun katsoo tuonne eteenpäin, niin katsoo tuota Antonin juoksuakin tuolla, niin ei toi nyt kovin hitaalta näytä, että tää oli aika tämmönen avoin alue kuitenkin. Että onko varmaan jotain harvennusta tehty sit sen jälkeen, kun on kartta piirretty. Koska tää oli yksi radan nopeakulkuisimmista alueista, vaikka oli vihreätä. Mutta mä silti jotenkin lähdin kiertää tässä tätä mäkeä vähän, ei olisi kannattanut, kun eihän tuossa oikeasti kiertänyt mitään mäkeä. Halusin vaan juosta tuon käyrän suuntaisesti jostain syystä. Viivaa pitkin olisi ollut kyllä parempi. Niin kuin näkyy, niin erinomainen pohja juosta, ei minkäänlaista kivikkoa tai risua. Tuollaista nurmikkokenttää oikeastaan vaan. No rastiottoon, niin ajattelin, että otan itteni tuolla linjalla on tommonen notko ja siellä on myös tommonen jyrkänne viiva alla, niin jos se on viivalla niin tai lähellä, niin se jyrkänne kyllä näkyy. Jos ei, niin sitten pitää vaan vähän koittaa haistella, että paljonko näkyy notkoa oikealla ja vasemmalla puolella ja siitä sitten päätellä ja koittaa löytää toi ajoura-alku. Mutta tästä menikin tämmönen aika mukava tämmönen avoin kaistale, että linjan läpi, niin toistaiseksi ei ole ennen tätä pätkää ollut tällä välillä yhtään sellaista hidaskulkusta. Vaikka kartalta katsottuna olisi voinut olla tosi hidaskulkuinen väli. No tiesi, että nyt mä oon ajoura oikealla puolella. Mä seurasin linjan läpi menevää juttua ja tiesin, että se menee vähän oikealle. Ja no tästä löytyi se ajoura ja tästä oli sitten vaan tarkoitus lähteä uran mutkasta hyvällä suunnalla kohti rastia.
Ja tässä sitten taas valkoinen metsä olikin kunnon pusikko, että ei tässä mitään logiikkaa ainakaan ollut noissa kasvillisuuskuvauksissa. Eiköhän ne Jukolassa ole ihan kunnossa, kun on ajantasainen kartta. No siellä löytyi rasti, että tääkin väli meni sitten kyllä tosi hyvin. Tästä lähtikin jo vähän uraa rastilta. Oli ihan polkujuoksua tää alku ja kivan näköistä mettää muutenkin. Oli tarkoitus osua tonne Tiheiköön ja sitten on vasemmalla puolella oleva Määhuipun väliin suunnilleen ja sitten tuolla lähempänä rastiympyrää on tommonen toinen tiheikköalue, jonka vasemmalla puolella on muun muassa noin 3 kiveä ryppäässä. Ja siinä on sen verran tavaraa, että ne varmasti näkyy ainakin läheltä ja todennäköisesti myös kaukaa. Ja sitten rastiottokin on selkeä, kun sillä vasemmalla puolella on lähellä tällainen huippu. Et siinä ei oikeastaan noitten kohteiden lisäksi tarvii muuta kuin kompassia. Ja rastin pitäisi löytyä ihan hyvin. No tää alku meni just sellaista reittiä, kun halusinkin vähän seuraili sitä uraa ja katselin, että missä on muutenkin paras juosta. Sitten alkoi näkyy tuolla oikealla eessä vähän kuviorajan tyyppistä. Se ei tuossa kameralla ihan hirveän hyvin näy, mutta sen kyllä jotenkin haisto tuolta, että tuolla vasemmalla on paljon avoimempaa metsää ja oikealla ei. No sitten mä yritin nähdä mahdollisimman kaukaa tuon rastin vasemmalla puolella olevan määhuipun. Ja se näkyykin aika lailla täältä viimeistään. Ehkä jopa vähän aikaisemmin. Vasemmalla näkyy toi kumpareija. Vai näkyykö? Joo, ei tainnut näkyä, mutta en tiedä mikä ihme toi kivi tai joku, oliko se joku kaatunut puu sitten, mikä oli tuossa oikealla just ennen rastia. Koska sitä, niin en tiedä, no pitää katsoa itsekin video vielä jälkikäteen ja miettiä, että mikä se oli. Mutta vielä tästä viimeinen rastiväli tälle videolle lopetin sitten oman reenin ton rastin jälkeen. Tuli kohta sellainen poikittainen tie, niin lopetin siihen ja lopettaa video tuohon rastille joku sen jälkeen. Ei ole muuta kuin tielle juoksu. Tuli kuitenkin sellainen, no ihan tarpeeksi pitkä suunnistusharjoitus tästä. Meni ihan vaan kompassisuunnalla tää alue, kun ei tässä oikein ollut mitään luettavaa. Tää oli vähän vaarallinen rasti sinänsä, kun just ennen rastia ei ole mitään kohteita, mitä voi lukea. Että ainut, miten tuo voisi tehdä vähän varmemmaksi, on se, että menee tuolta ihan selkeästi vasemmalta. Ja sit vaan menee rinnettä pitkin ja odottaa, että rasti tulee vastaan. Ja vähän sen tyyppistä mä tässä sitten lopussa teinkin, että no nyt mä niin tiesin, että ei se rasti ainakaan mun vasemmalla puolella ole. Ja sitten lähdin vaan rinnettä pitkin oikealle ja sieltä alkoikin vähän näkyy tuollaista avointa aluetta ja lippu löytyi sieltä. No joo, oli taas melkoinen reeni. Ei voi kyllä muuta sanoa kuin, että leiri lähti oikein hienosti käyntiin, mutta kiitos kun katoitte joka tapauksessa tätä sekoilua ja nähdään seuraavassa videossa.